mutta hyvää huomenta. Mun kuule sanoa, että on muuten pikkusen hyvä, hyvä systeemi. Nukkuma juna. Tosi hauska. Olipa siisti fiilis justiin. Nukuin tossa ja näin semmosen unen, jossa yhtäkkiä tuli vaan kännykän kello esiin ja se näytti 9.21. Mulla oli pakko herätä siihen ja katsoin kelloa, niin... Kohan tuota ihmismieli niin tarkka oikeesti tuota alitajunnassa, että se pystyy niinku täysin minuutilleen tietää, että paljon se on. Hauskunnia. Velipoika Artulle terkkuja, niin varmaan tykkäs täällä junassa olla, kun täällä ei saa mitään muuta ruokaa kuin sipsi. Vaikka veli on kova sipsi mies. Intiassa junalla kulkeminen on erittäin halpaa, joten kannattaa ihmeessä kulkea junalla täällä. Esimerkiksi tämä kyyti nyt, niin mikä maksoi 7 euroa 1200 kilometrin matkasta, eli se ei ole yhtään paha hinta. Tätä pääsee niin kuin periaatteessa koko Intian läpi pääsee jollain parilla kympillä. Ja sitten justiin tuota nämä sleeper class, eli tuota nukkumisosat. Tämä on paras tapa matkustaa. Varaa aina yöjunaan. Kaikki on hiljaa täällä ja ei ole turhan kuuma myöskään. Sitten taas päivällä niin se hirveä hiki alkaa nyt jo olla. Intialaisilla on outo tapa puristella pyllyä koko ajan, kun meikä on tässä tämmöinen. Niin ne koko ajan puristaa meikän perä sitten. Se on silleen, että sori. Perä. Onko se oikeasti niin hyvää meikän pyllyä, että sitä pitää kosketella koko ajan? Kai se on sitten. 4 tuntia myöhässä juna. Okay, thank you. Bye. Mitä tää ollaan? 15 tuntia istuskeltu junassa. Melko pökkyriä olo. Mutta täällä ollaan ja nyt etsitään majapaikkaa. Sitähän se tämä matkailu hyvin pitkälti on, että mennään paikasta toiseen, etsitään majapaikkaa, syödään ja nukutaan. Ja Sanni käy niistä vielä nussit. No joo, olipa huono juttu. Tämä on ihan niinku Linnanmäellä, että koko ajan tulee uusia tulee jatkuvasti. Tästä niitä ritsejä vaan meni. Sanoin, että tämä on melko luksusta Goa jälkeen, että on no, hieno paikka. Maksoin 700, pikkusen enemmän kuin normaalisti, mutta näin kyllä kehittää maksaa. Kattokaa mitä kaverilta täältä löytyy. Tämmösiä tyyppejä. Selfie. Ei, aika jännää. Paikallisessa bussissa. Seuraavaksi. Ei mitään haitua, mä lähtin vaan tämmösen johonkin, joku veneretki siis tulossa tässä. Siisti.
Tuommoisen selässä se Nils Holgersson kerran matkusti. Come on. There's room for one. Tuommoisilla se Tartsanin kiipeili joskus. Sitä köyttä tehdään. Tuommoisista siis koukoksesta, koukoksen sisältä kuivatettua tämmöistä systeemiä. Tästä tehdään siis niinku köyttä, tyynyn sisällyksiä ja kaiken näköistä tehdään tästä. Aika jännää. Kummallista. Tässä on niinku lopputulos tämän näköistä. Ihan kunnon köyttä. Spider-Man. Nyt sitä taas lähdettiin matkan päälle. Ostin hieno hatu vai mitä? Hyppäsin jonkun kaverin kyytiin, joka kysyi, että onko tällä hattuja myynnissä. Ja sehän sanoi, että hyppähän kyytiin, niin vei minut paikkoihin, mistä en edes tiennyt. Ja sitten ostin joku kolmisen hattua sitä äijältä. Se kahdella eurolla myi ne kaikki kolme, niin minä että no, otan minä kaikki sitten. Seuraavaksi bussiasema nyt pitäisi olla tuossa eessä ihan kohta. Ja siitä lentoasemalle ja sitten Thaimaahan. Nyt ollaan lentokentällä. Thaimaa, täältä minä tulen. Kyllä on paha. Täällä on vesilinjalla, kuulen nyt niin. Asemalla tällä tarjolla alkoholia, mutta se maksaa niin 2,85 maksaa olut. Semi vituusti. On tämä lentäminen aina yhtä perseistä suoraan sanottuna kyllä. Yhtä oottamista ja kaikki mulukkoilee niin pahasti ja joutuu purkaa tavaroita ja niin edelleen. Mutta eikä siinä. Hyvin se menee. Bye bye. Hei, nyt kyllä minä alan pikkuhiljaa luovuttaa jo.
Ehkä tässä jos joku taksin löytäis, niin tota, saattais vähän jeesata asiaa. Sansomia! Ei herranen aika. Ja täällä kun mukaan joku alkoholipalvelu.